mittainen. Kite on kiskaissut nyt viimeisessä pakkoraossa 3-0. Yksittäisillä juoksuilla pelataan toisen vuoroparin tasoittavaa. Kipa johtaa 3-0. Pattiolla edelleen kuitenkin etuvoitetusta eilisestä ottelusta ja tämän päivän pelin ensimmäisen jakso viemisestä. Ja Seinäjoen Jymyjussien ja Hyvinkään Tahkon välinen avausjakso päättyi 4-7. Ja siellä Hyvinkään on pakotettu voittamaan, jos aikoo vielä taistella jatkopaikasta puolivälierin jatko-ottelun kautta. Anna-Lanohuoma kuitenkin pystyy tuossa pienten paikkaustoimenpiteiden jälkeen jälleen peliä jatkamaan, joten ei mitään sen vaarallisempaa. 3-1, kolmannen vuorovälin tasoittava ja Porin pesäkarhut sisällä ja Henna Juva ykkösellä. Joo, nyt olisi kyllä Porin sisäpelin aukeamisen kannalta äärimmäisen tärkeä, että joukko pääsi noihin Venla Tarvaan matalien syöttöjen kiinni. Niin kakkospelaajista tuli paljon ja siinä on tullut sekaannuksia ja merkkivireitä. Sitä alakäytäkin äsken mainitsi, niin katsotaan nyt onko Porin selkeästi otetta Tarvaan matalaksi. Eskolan Räkylästä pallo vähän sirvahtaa. Ja Syrjälä on lyömässä. Kärki ei liiku, Juka on kakkosella, Itävalo ykkösellä ja lyönti menee laittomaksi. Vaikka tämä peli on merkityksetön, niin on silti hienoa, että tappiosta kumpikaan ei hyödy. Tänään pelataan todennäköisesti henkisestä yliotteesta ja myöskin voitosta ihan tosissaan. Torstain miesten pelissä Joensuu Kempelehän tappio tavallaan olisi ollut hyödyksi molemmille joukkueille, kun puolivälierä vastustajia haetaan. Nyt Henna Jukan syöksy riittää ja siellä on puolestaan sitten Olenius irti pesästä. Ja näin ollen kolmostilanne ja saman tien ajolähtö päällä.